Oi, hei! Come on! Laittaa ensimmäisen! Let's fucking go! Ei jaketa kolmeen. Mun nimi on Erik Eki Tammenpää, eli Eki. Mä oon saavuttanut NHL-videopelissä kaiken mahdolliseen, mutta nyt mä haluan selvittää, kuinka hyvä musta voi tulla oikeassa lätkässä. Tässä sarjassa mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkämaalivahtia kuin mahdollista sekä omaa arkea matkan varrella. Tää on unelma. Uusi viikko ja uudet kujeet Unelma-sarjassa. Lätkäkausi on lopuillaan, nimittäin kolmosdivarin pudotuspelit alkaa tällä viikolla. Me oltiin runkosarjassa Salmien kanssa siis toisena, 8 pääsee siis playoffeihin ja nyt tänään maanantaina on jäät ja sitten on joukkuepalaveri. Mäkin tiedän vähän enemmän omasta tilanteesta sen jälkeen. Voiko olla, että playoffeista tulee peliaikaa vielä? Kohta tulee selvyys. Eli mä menen nyt jäälle ja palataan siellä. Ennen jäitä sain tietää, että en ole pelaamassa ainakaan ekassa playoff-pelissä. Ei se tullut yllätyksenä. Niin kuin viime jaksossa kuulitte, en ole pelannut 4 viimeiseen runkosarjan peliin. Ja muutenkin olen pelannut vaan 4 peliä tällä kaudella Salamoissa, siis koko kaudella. Mutta täytyy kuitenkin muistaa, että peliaika ei luvattu mulle ollenkaan tällä kaudella. Silloin kun kesken hyppäsin messiin. Mutta kyllähän se totta kai pettymys on, että se rooli nyt vaikuttaa näissä tärkeissä peleissä olevan itellä pieni. Mutta mulle kuitenkin sanottiin, että pelikerrallaan mennään playoffeissa ja että pitäisi olla myös valmiina pelaamaan. Eli oletin, että on kakkosvaihtoehto maaliin tässä sarjassa. Nämä playoff-sarjat toimii kolmosdivarissa niin, että pelataan aina 2 peliä, koti ja vieras. 2 voitolla pääsee tietenkin jatkoon. Mutta jos molemmat voittaa 1 pelin, niin tulee 20 minuutin jatkoerä, missä ratkaisua haetaan. Ja käydään heti video alus läpi, miten tää sarja mun osalta meni. Samalla kun näette tästä treeneissä matskuu. Eli mä menin luukulle ekaan peliin, mutta ennen toista peliä meillä oli Onaka Treffilta, mistä te näette vähän myöhemmin kontenttia. Niin sanoin suoraan coachille, että mä en siihen toiseen peliin kyllä mielellään tulisi paikalle, jos mä oon luukulla. Ja sit ensimmäisen pelin jälkeen, minkä Salamat voitti, tulikin viesti just, että en pääse pelaa. Ja kattelin sarjan ratkaisun kotoa, mut palataan tähän myöhemmin videossa. Nämä viikon aloittavat treenit meni ihan kivasti. Jos otetaan kerrankin sellaiset jäät, missä en jauha mitään ylimääräistä analyysiä omasta tekemisestä. Aha, tuukko sä tänne? Tuukko näyttäytyy? Joo, hei, tykätkää kerton puolesta videosta. Niin, hei, come on. Näette maailman söpöintä möyräkoiraa. Niin kyllä nyt tykkää siitä hyvästä. Niin. Kai tää nyt kertoo. Hauska, kun koirille pitää aina puhua tolle. No niin, playoff-avaus tänään ja mä oon siis menossa nyt luukulle. Luukulle Helsinkiin tiistaina. Ajattelin, että mennä ottaa jengiä sen verran, että jos tulee jotain loukkaantumisia tai pitää vaihtaa veskari tai mitä ikinä, niin mä oon valmiina. Mun pitää muuten käydä parturissa. Siis mun hiukset, mulla ei ole niinku oikeesti 5 vuoteen ollut nää hirveet hiuksia, mitä nää on tällä hetkellä. Nää on siis aivan kauheet. Olin tosiaan luukulla ja tää eka matsi oli helppo 6-2 voitto. Karhukissoi vastaan. Tässä vaiheessa jatkopaikkaa näytti suht selvältä. Mä oon mennyt parturiin, kattokaa nyt. Ai, on pikkasen erinäköinen äijä kuin tossa aikaisemmin. Mutta hei, mä oon menossa nyt Jaakko Parkkalin ja Jabun kanssa jäälle. Eli Parkkali ja Jabu kuvaa jotain yhteisvideoa, ne tarvii maalivahtia, Parkkali soitti mulle ja mä sanoin, että ehdottomasti on Inessä ja mä varmaan saan vähän omaakin kontsaa tästä kuvattua. Mulla on ideana, että Parkkalin kanssa, jos saisi joku rankkarihaasteen, niin se olisi aika hyvä. Ja mä ajattelin, että jos Jake tekee tietyn määrän maaleja, niin mä voisin antaa sille pelsun pelipaita. Mä tiedän, mulla on tämmönen ylimääräinen pelsupaita mun kokoelmassa. Parkkali on kuitenkin Lahdesta. Mä tiedän, että se on Jokerifaani, mutta hei miten se on omasta kunnasta niinku vaihtanut pelsuista Jokereihin? Mä en niinku hyväksy oikein tätä. Jopa niinku mielellään antaa sille paitaa. Mä olin jäällä hyvissä ajoin, niin treenasin vähän mailapeliä. Mä tuun homma kesäksi itelle maalin pihalle, niin laitetaan tääkin osa pelistä kuntoon. Vittu, rymy Vegasin kamoissa tulee. Hei onks mitään videoa varten, torjuks mä normisti, annaks mä siimaa, mitä mä teen? Joo, voi antaa siis silleen show-tyylillä. Mikä tuntuu hyvältä. Jaakkohan on ihan ammattilainen, mutta Jabo oli siis ekaa kertaa jäällä, oliko 6 vuoteen. Hereen sai yleisesti olla maalissa. Kypärä heti. Vedät kamera heti veke. Ei mitään hätää. Joo, se on suunniteltu kestämään. Herran jättä, mä voi. Ei mitään hätää. Yleisesti aika paljon se veto mitään. Ei mitään hätää. Ei saakeli. Jakko ja Jabu kuvaili tuolla juttuja, niin mulla oli vähän aikaa tuolla maalissa. Tehdään vähän omia settejä. Trendaa vaikka jäissä liikkumista tolpalle.
Mä oon tykännyt vetää tällä Tuukka Rask-tyyliin ja koko patja tässä. Joo, ei ressi. Se moderni tyylihän on mennä niinku reverseen tähän tolvolle. Kyllähän mäkin menen usein niinku tälleen. Mutta tää on lonkalle aika rankka ja sitten junnu mä menen näin. Ja mä vähän niinku tottunut. Nyt ei pysy maalipaikalla. Mutta ei pidä olla silleen, että yrittää vaan matkia mitä muut tekee. Totta kai pitää vähän katsoa mikä toimii ja mitä muut tekee. Mutta se on tärkeää, että sulla on silleen oma juttu. Hei, Dominik Hasek, ihan oma tyyli. Kukaan ei pystynyt matkiin. Ja ihan ylivoimainen. En lähde liikaa spoilaille tästä Jabun kuvaamasta videosta. Hänen kanavalla tulee sitten matskuu ulos, jos teitä kiinnostaa. Itse otin ton videon aika iisisti maalissa, koska vaikka on kilpailuhenkinen, niin tämmöiset vähän niinku show-videot on maalivahille vähän hankalia. Varsinkin tapauksissa, missä pelaajat ei ole välttämättä ihan hirveästi pelannut, niin ei viitti vetää ihan täysillä, mutta ei myöskään viitti antaa maaleja niinku ihan ilmaiseksi. Se tasapaino voi olla vähän vaikea löytää, ja tähän samalla voi sanoa, että mulle ei tänäkään vuonna tullut kutsua tuohon YouTube All-Star-peliin. Sinne olisi ihan huikea päästä joskus kokemuksena, mutta mä oon sitäkin vähän miettinyt, että jos sinne pääsis, siellä saattaisi myös olla vähän sama. Hei, siis mulla on oikeasti yksi vinkki. Mä ehdottomasti vetäisin toi viimeinen maali, minkä sä vedit. Eli just tohon patjan yli. About ton korkunen. Ylivoimasti vaikea veskarille. Varsinkin kun sä lähdet vetää ylös, niin se helposti vähän lähtee sul niinku yli, ohi. Niin. Jaakolle siis, Jaakko voi sanoa, se on sen bravuri, mä oon sen verran ollut Jaakon kanssa jäällä, että Jaakko kun saa rankkarin, niin se hakee aina kilven niinku alle tohon. Kyllä, se on aina. Niin. Patjan yli. Mä pysyin tossa pystyssä, mutta sit kun veskari menee jäihin, niin sittenhän tossa on niinku... Toi on vaikein tila toi. Että... Joo. Ei. Siihen pyritään jossain vaiheessa, mutta ei vielä. Kyllä nyt mä oon venytellyt melkein päivittäin. Joo, ihan itse asiassa netistä katsottu, mutta ei vielä kyllä spagattiin pääse. Joo, mulla on isoin tavoite vuoden loppuun, että mä pääsen spagaan. Joo, no meillä on aika sama sitten. Okay. Nyt mun ja Parkkalin rankkukisaan, mihin saatiin kunnolla panosta. No niin, Jaka. Aloitetaan sille, että vedät mulle 10 rankkaria, niin monta menee sisään. Mä sanon että... Hei, mitä sulla on siellä? Mä sanon, että mä teen 6. Kyllä mun voittavalle prosentille on pakko jäädä. Okay. Koska sä oot mun pahin vastustaja ollut aina niin. viime vuosina jäällä. Okei, no mä heitän vähän paremmaksi. Jos sä teet 40, niin mä tiedän, sulla on jotain Vegas-paitaa, mä tiedän, sä oot jokerifani. Mut hei, sä oot alun perin Lahdesta. Niin mulla on tämmönen ylimääräinen pelsupaita kotona. Sitten mä mietin, että kun mä tuun tänne, että mä näytän kamerallekin tonne. Siis lopetetaan tää Jaken, en mä mikään pelsufani, mutta sä oot Lahdesta alun perin, niin jos teet 40, niin saat tämän paidan mukaan. Okei, eli jos teen 40, niin saan ton. Joo. Joo, kyllähän mä sytyn, koska siis pitää kuitenkin muistaa, että mä oon kuitenkin, mun elää iso lahtelainen sisällä. Niin, kyllä. Okei, se on sovittu. Joo, se on sovittu. sillä. Mahtavaa. Mennään sillä. Mun pitää tehdä 4. Mitäs joku 100 € petsi siihen? 100 euroa? Niin. Okei. On löydä se vielä siihen. Sopi. Otetaan. Jos 100 päälle. Niin 100 päälle. Okei, joo. Jos mä teen 60. 4. 4 riittää. 4 riittää. Mä luotan itse. Jos mä teen 4 maalia, joo, niin sä maksat mulle 100 €. Joo. Jos mä en tee 4, niin mä maksan sulle 100 €. Okei. Okei. Ei olekaan hetki ollut näin kova tuntipalkka. Ei ole. Okei. Ja pelsupaita päällä. Ja persupaita päälle. Sovittu. Sovittu. Vittu mä vaihan mailan. Mä vaihan. William Nylander. Okei. Pakko sanoa ihan tää taas, että nyt vähän jännittää, koska musta tuntuu, että mulla on loppunut Ekille jo ideat. Mutta nyt kun on panosta, niin nyt pitää löytyä jotain. Okei, eka. Hei! Come on! Laittaa ensimmäisen! Let's fucking go! Ei jaketa 3 enää. Vaikka karkaa! Vaikka karkaa! 3 vielä. Woo! Vittu. Ei! Ei sentään. Vittu! Eli 3. Oi kun tärisee! Huhhuh. Ei oo. Jake vähän jännittää, näyttäkö? Mitä keksii? Renkoman Andrei Iniesta! Renkoman!
Marian Kaporik! Vittu! Varjojaa! No niin, Jake, pitäis ruveta tekee. Sä eikin kuule, että ehkä editis vasta. Pakko sanoa, että mun on pakko koittaa rystylle. Pakko koittaa rystylle. Koska eikin ajattelee koko ajan, että mä ammun vasemmalle alas. Nyt tulee... Mä kuiskaan. Jarkko Ruutumainen. Mitä se spiikkaa se? Maria, nyt pitää laittaa jo. Monesta tää on? Tää on 6. Annanko siimaa vaan ekas? Kyllä! Kyllä! Tulee peliin takaisin! 2/7. Esa Pirnesmäinen! Venä, sulla on 3, eikö niin? Monesta tää on? Tää on 6. 2/7. Hei! Mikä tää nyt oikein on? Häh? Joo. 3 jäällä. Sun pitää 2 Ei kun tehdä. mulla on 2. Mulla on 2 maalia. Niin, 2 maalia, mutta 3 vetoa jäljellä. Jep. Sun pitää 2 tehdä 3. Joo, 2-3. Mulla ei riitä, kun mä en pysty harhauttaa sun. Vittu. Äsken oli hyvä. Celebrini! Kyllä! Tulee sinne! Isojen laukausten mies! Ryhmy Parkkali, motherfucker! No, ei mitään. 2 kiinni vielä. No niin, Jake, sulla on 2 chance. 2 vetoa. 1 maali. Oi. Ja viimeinen. Game 7, Jake. Ootko valmis? Ei vittu! Game 7. Kellä kestää pää? Se on 100 rankkari. Milloin se tulee? Nyt kun Jake vetää aina kilvelle, nyt on tehnyt jotain ihan settiä. Se on säästellyt, ei se treenee. Nyt mä teen. Vittu! Ja iso! Hei, Meni jänne! hyvä meijäl. Nyt on jo. Mut mä arvostan siis. Sä yllätit mut. Mä ootin paljon enemmän kilvelle kaikkea. Sä vedät treenejä aina kilvelle. Nyt sä lähtit tekemään kaikkea erikoista. Joo, Oli hyviä rankkareita. kiitosikin. Tää on hyvä ottaa kiinni. Kyllä niinku... Yleensä kun vetään rankkariin, niin mä liian vähän katon mihin mä ammun. Et mä enemmän teen just sen kilvelyn, minkä sä tiedät. Niin, kyllä. Nyt mä koitin, että mä koittasin katsoa, että tuolla on tilaa ja ampuu vaan. Ja se meni 3. Siis se meni ihan, siis sulla oli varmaan ne pari vetoa tänne, niin se oli varmaan suht auki. Joo. En mä oottanut, että sä vedät siinä nimittäin. Tää oli ihan helvetin hyvä. Kyllä mulla oli 2. Sulla oli 2 voittaa. Ja siinä... kyllä me revanssi otetaan. Ja otetaan joku, Kyllä me revanssi otetaan joku päivä. Ja ehdottomasti. se on ehdottomasti tupla ja kuitti. Tää menee maksuun heti Joo, kopissa, kyllä. mutta tuplataan kuitti. Kyllä. Noniin, Jakelle. Lahden pojalle Pelsun paita sitten. Kiitos. Kotiin Kiitos. Mutta ei pidä laittaa seinälle. Joo. vai meneekö joka tapauksessa ehkä. Mut kiitos Eki, tää on kova. Tää on niinku vähän niinku palkinto, mut silti rankkari. Koska nyt No eikö hetkinen, tämähän meni silleen, että sun piti tehdä, että sä saat se. Ai niin mun piti tehdä. Mut tiedätkö, Sä voit muutenkin ottaa mut tiedätkö mikä tässä on? Kun mä en kehtaa näyttää sitä paitaa missään, koska mä saan vielä enemmän savea siitä, että mä oon vielä pahempi takinkäytäjä. Mä oon joskus kääntänyt pelsusta ja nyt mä käännän takaisin. Joo, Et okei. tavallaan Tää on vähän niinku rangaista. Niin. Tää on loistava. Kiitos. Tää oli kova Eki, tää oli kova. Tehdään lisää. Ehdottomasti. Ei jumalauta. Mä tulin autolle, niin täällä on parkkisakko siis. Joo. No, Jaakko maksaa tää. Siis mä vihaan näitä halleja, missä on maksullinen pysäköinti. Nää on joskus Helsingissä. Eihän mä muistanut katsoa siis yhtään. Paljon tää nyt maksaa? 60. No, mä jäin täältä silti 40 voitoon. Oi. Mä oon täällä ensin toimistolla. Täällä on spessu vieras nimittäin. Australiasta asti lentänyt Suomeen. Totta kai tehnyt paljon muutakin täällä
täällä, mutta Piikokki, seurannut mun striimejä niinku, niin kauan kuin mä oon periaatteessa tehnyt englanniksi. Nyt tuli moikkaamaan. Anything to say to my Finnish fans? Moi everyone. It's nice to be here in Finland, supporting Eki for a long time. So it's good to finally meet and say hello and hang out and be here in Helsinki. It's great here. So thank you. Mä tein nyt nettisivut itselleni Sonerin kautta. Katsotaan kuinka helppo prosessi tää on. Mä otan tästä startti-webbihotelli. Sä saat verkkotunnukseen ihan törkeästi levytilaa, 10 sähköpostia ja tosiaan avaimet luoda sen oman nettisivun. Sitten pitää valita mun oman nettisivun nimi, ei saakeli. Ekitammempaa.fi on vapaana, eli ehdottomasti ekitammempaa.fi. Aika hyvä. Ja hei, Eki75-koodilla saatte tällä hetkellä Sonerin sivulta 75% pois domainin hinnasta. Mä loin mun oman nettisivun WordPressin kautta. Mulla kesti hetki opetella, miten kaikki toimii, mutta ihan parissa tunnissa mä saan rakennettua itselleni hyvän, simppelin nettisivun, missä on kuva musta, pieni esittelyteksti ja linkit mun aktiivisiin someihin. Ja jos mä haluan joskus kehittää tätä, nyt mulla löytyy kaikki tarvittava Sonerin kautta, ilman että tarvii opetella koodaamista. Sonerilta löytyy myös nettisivun luontiin oma kotisivukone. Tsekkaa kaikki Sonerin tarjonta deskin linkistä. Seuraavaksi Stadiliigaa ja mun toisen joukkueen NHC:n peliin. Äijät pisti taas lämpövedoissa parastaa. Tulee hyviä lämpövedoja. Aina. Ja vuota. Vedä kilvellä. Kaikki on kattonut olympialaisia, niin jätään sitä. Kyllä. Hei! Tää on mun viimeinen peli runkosarja NHC:n kanssa, jota meillä on yhteensä 2 peliä jäljellä. Voitolla käytännössä varmistettaisiin jatkopaikka. Häviöllä meidän olisi pakko voittaa vika peli. Mä en oo siis pelaamassa siinä viimeisessä pelissä. Kyllä mä haluun nyt meidät pelaa sinne playoffeihin. Ja ottelun toinen veto. Vittu. Pakkien virheestä tuli tilanne, mut ylipelasin liikaa vetoa. Tietenkin sen verran tilaa tossa kaverille, että mulla olisi enemmän pitänyt pelaa toi niinku puhdas läpäri, mutta vaikea tilanne joka tapauksessa. Huonoin mahdollinen startti pelille. Anna vetoa. Maali. Tää on tosi huono. No nyt se meni. Meillä on vastassa Pilots, jota vastaan mun viimeisin peli Stadiliigassa oli. He taistelee siis samoista sijoista meidän kanssa. Ja se viimeisin matsi hävittiin tosiaan 6-5. Niin kuin näitte pari videoa sitten, se oli itelle aika karsa peli. Niin playoff-paikan lisäksi revanssi oli itellä mielessä. Pilotsille aukeaa 2-1. Vittu. Oli kyllä niin hassu release, että en jotenkin yhtään lukenut sitä oikein, ja mun kädet jälleen putos kun veto lähti, joten yläkulma aukesi liikaa tilaa. Sanon tosta käsien droppaamisesta tyyli joka videosta nykyään, ja en mä selkeästi pääse siitä kauhean helposti eroon, mut se on prosessi saada toi huono tapa pois. Kyllä se ajan kanssa, eikä siinä kaikki. No niin, no vittu. Ei jumalauta. Joo, hyvä save ekas tilanteesta, mutta ei jäänyt kiekko haltuun. Jatkotilanteesta meidän oman pakin kautta, kiekko sisään. Vähän nyt huonoa tuuriikin matkassa. Ja sen viime pelin jälkeen tähän täytyy sanoa, että vaikea rakentaa itseluottamusta. Kyllä. Just näin. Peli on kuitenkin auki vielä, ja näissä sarjoissa 3 maalin johto ei ole vielä turvallinen. Tässä oli huono mailapeli iteltä, olisi ehdottomasti pitänyt siirtää heti kiekko vasemmalle. Ootin, että vastustaja reagoi sinne enemmän. Meidän pakki menettää laidassa. Laitoin aika ikävään paikkaan kiekon ja jatkotilanteesta joutui paikkaan oman virheen. Eka erän lopulla sain vielä pari helpompaa ja me ollaan semmosessa tilanteessa erätauolle mentäessä, missä mun pitää vaan päässä nollaa toi eka erä ja keskittyä seuraaviin tilanteisiin. Luotan kyllä siihen, että me tehdään vähintään 3 tässä pelissä. Pitää nyt vaan varsinkin mun sekä puolustuksen nostaa omaa tasoa. Pois! Hei, tiedätkö sulta jotain? Lähetin. Syntax-errori. Mikrofoni. Syntax-errori.
vittu tuossa viivalla. Tuliko kellään flashbackit yhdestä aikaisemmasta tilanteesta tällä kaudella? Aivan katastrofi, että toi kiekko tuli musta läpi. Pelasin tolpa huonosti, en odottanutkaan vetoa ja olin liian sivuttain kiekkoon kohden ja se meinas kostautuu, mut pakit hoitaa. Ei siis hyväksytty, vaikka nopea vihellys tulikin. Onneksi ei tällä kertaa. Ja kyllä pilot pääsi jatkuvasti vaaralliselle tonteille. Kami pois ees! Okei, kiitos. Pitää lähteä veskarin pentaan, että tuomarit on vähän jees. Totta kai. Just näin. Ai! 3-3 and we have a hockey game. Special shoutout nyt Aramille, joka blokkas 3 kutia tässä pelissä. Kamo Aram. Vaara! Pelaajille terkkuja, että aina kun blokkaatte muun edes vetoja, niin pääsette videolle. Varokaa vaan, että ette ole maskissa. Meilläkin oli paikkoja tässä pelissä. Yleisesti koin, että pienenä altavastaajana oltiin suurimman osan matsista. Meillä oli vetoikin noin 10 vähemmän. Veskarina tästä matsista haastavimman teki se, kuinka vaaralliset tonteilta kaveri sai paikkoja. Toisen erän loppupuolella 4-3 ollaan perässä ja Pilots jatkaa painetta. Hiki tulee, mutta se on mahdollisimman tärkeää nyt pitää tää maalin pelinä, ettei repee liikaa ja meillä olisi mahdollisuus. Jos halutaan pelaa sit näiden 2 pelin jälkeen, niin siniviivaa pitää olla tarkempi ja muutenkin pitää ottaa vähän huomioon. Kama pois. Kolmas erä. Tarvii nyt joka äijät maksimit, että saadaan ihan minimissaan tasuri tästä. Niin kuin sanoin aiemmin, pisteitä tarvittais siihen varmaan playoff-paikkaan. Kolmannen erän alkuun tuli vähän helpompia tilanteita, jotka muuten handlasin hyvin, mutta parissa tilanteessa taas vähän liikaa pomppii kiekot itellä. Pois! Puolet kolmatta erää jäljellä ja Pilots pääsee 4-2 hyökkäykseen. Ei vittu. Eipä tossa. Jos mä kunnioitan kiekollisten pelaajien vetouhkia, niin kuin mun mielestä mun pitää tossa tilanteessa, ei mulla ole mitään asiaa enää kerätä tohon viimeiseen poikkariin ajoissa. Kavennetaan jälleen heti perää. Me ei luovuteta vielä. Pilot sai kuitenkin pelin loppuun vielä muutamia tilanteita. Äijä siis iso duuni, mä oon huomannut sun blogin. Otettiin veskari pois ja saadaanko tasoitus? Hyi vittu, oli hyvä veto. Ei vittu. Ei murski vittu. Häviö tuli. NHC:llä 1 pelin runkosarjaa jäljellä ja voittoa huutais, jos Stadiliigakaudelle halutaan jatkoa. Ensi jaksossa saatte tietää, miten meillä kävi. Pelin jälkeen autossa otetaan niinku, nyt tämmönen autetien reaktio pelin jälkeen. Katsotaan miten ero jälki-editin fiiliksistä. Ensinnäkin Ville Galle oli tuossa pelaa matsin jälkeen vähän kameran, niin kuuluva vaihtoa, että hei Janari äijä. Mä antaisin ehkä tänään arvosana, mitäs mä sanoisin, 6-7, sanotaan 6,5/10. Eli mä en voittanut tätä peliä meille, mutta mä en hävinnytkään tätä peliä, jos ymmärrätte mitä tarkoitat. Mä olin semmonen niinku, mä olin veskari. En mä tiedä. Edelleen mulla pomppii kiekot liikaa. Tänään mennessä käydä 1 vahinko kanssa sieltä kulmasta, kun mä ylipelasin sen tolpan. Mä en halua ylipelasta tolppaa mun luistimella. Tuntui heti kun veto lähti sille, että nyt mä en ole ihan oikein tässä. Mut siitä ei kyllä tullut maalia. Maalit, eka maali, no puolittainen läpäri just tuli, oliks eka veto, toka veto maali eestä.
Mä olisin voinut lähteä lukee, että vastaan sit heti ruveta peruuttaa, mutta mä jotenkin niin vahvasti jotenkin luin sen vedon, mutta hyvin pelas vihu mut pihalle. Toka maali 2-1 läheltä ylös. Vähän sama, olisi voinut pelaa paremmin, mutta hyvä viimeistely, hyvät paikalta. Musta tuntuu, että mulla taas käsi tippui, kun se veto lähti, että niin vaikuttiko se? Tää oli ehkä niinku hämärin. Tuli viivaveto ja sitten se meni jostain meidän omasta pelaajasta. Mä vähän hukkasin se kiekko, kun se lähti. Mä tiedän, että siihen tuli kimmoke, se ei missään nimessä mennyt suoraan, olisi mennyt suoraan. Mun olisi paremmin pitänyt löytää se kiekko, niin ehkä se olisi voinut osua muhun, mutta edelleen maaliasta omasta pelaajasta. Niin, ja 2 viimeistä, niin niitä nyt ne oli ihan puolimahdottomia. Mä vähän kerkesin molemmissa sinne tolpalle, varsinkin siinä 4, mutta en mä edes nähnyt, mistä se meni sisään. Molemmissa niissä tilanteissa mun pitää kunnioittaa sitä ekaa vetoa kuitenkin. Mä en voi antaa sitä ekaa vetoa niinku varastaa siitä kummassakaan tilanteessa mun mielestä. Kertokaa, jos on väärässä, mutta en mä mun mielestä voi yhtään varastaa. Ja jos noi pelaa vihu hyvin noin paljon tilaa, niin et sä maalissa oikeasti ihan kauheasti voit tehdä. Ehkä jos mä olisin Bobrovski, niinku oikeasti Bobrovski, eikä vaan Rajaniemen sanojen mukaan, niin mä ehkä niinku kerkeisin, vaikka mä kunnioittaisin sitä vetoa, niin vähän paremmin noihin. Mä tuun kehittyä noissa, mutta ei tällä hetkellä, ellei se veto niinku tumma kohti käytännössä tai osun niinku patiaa. Mä sain aika hyvin patiat molemmissa siihen. Patia nyt saa aina, mutta niinku silleen, että sais koko kropaan. Tekin voitte ruveta antaa mulle arvosanoja peleistä. Kiva kuullakaan sitä. Ja hei, kaikki kommentit, mitä teillä on mun peleistä, niin antakaa. Pystyisi itse käymään päässä läpi ja paljon ajatuksia kanssa, mitä mä itse saan teidän kommenteista, mitä vois parantaa. Täytyy sanoa, että tässä Stadiliigassa, niin nää on ollut kyllä, haasteita. Melkein kaikki pelit, missä mä oon ollut, miinus ne pelit Grania vastaan, niin on ollut tosi haastavia jotenkin veskarilla. No niin, himas mä vien koiraa vielä ulos, mutta niin sen mä halusin vielä sanoa. Niin, mä pystyn tällä hetkellä olla semmonen perus hyvä veskari. Parhaimmillaan pystyy varastaa pelejä, mutta varsinkin tuolla tasolla, millä mä pelaan niinku. Sit kun pelaa vielä Stadiliiga-tasoa tai 3. divariin, niin kyllä mun tavoitteet on siinä, että näillä tasoilla niin pystyy niinku tasaisesti, vaikka sun jengi olisi vaikka huonompi tai tulee noita vaarallisia paikkoja, että niitä saisi paremman prosentin kiinni. Totta kai siihen pitää pyrkiä ja mä tuun koko aika olemaan niinku itteni pahin kritiikki näissä videoissa, että ei mulle riitä, en mä tyytyväinen niinku vaikka tämän päivän peliin. Tiedätkö, vaikka on vaikeeta, niin jos sä oot oikeasti vireessä, jos sä oot oikeasti tarpeeksi hyvä, niin mä olisin tänäänkin ottanut sen yhden ekstra maalin olisi ottanut kiinni, oltais saatu piste, 2 ekstra maalia, oltais voitettu. You know. Mut joo, kiirettä pukkaa. Eikä mä halua valittaa nyt tästä mun duunista. Mä rakastan mitä mä teen. Ihan sairasta. Sairasta, että mä pystyn tekemään tämmösiä videoita. Ja. Tää on niinku loppujen lopuksi mun duuni, mutta kyllä nyt tää Unelmasarjan aloituksen jälkeen mä tiesin, että tulee olla kiireestä, mutta nyt on ollut kyllä aika älytöntä meininkiä, että pitää niinku tähän Unelmasarjaan tarpeeksi tehdä, että tulee niinku jaksojen sisältöä, sitten tietenkin pitää yrittää kehittyä lätkässä, sitten on noin liveet ja uutena nyt tullut noin koosteet, jotka vie nyt se ekstra ajan, että perhehimassa ja kaikki tämmönen, niin sitten yrittäisi pitää vähän vapaa-aikaakin, niin. Joo, kyllä tässä kiire on. Mun tavoite on saada tää sarja semmoiseen pisteeseen, että mä voisin palkata niinku jatkuvasti jonkun, tekee niinku jotain edittiä, vaikka Unelmasarjaa tai niitä koosteita. Ihan vaan, että sais toisen pois, niin auttaisi jo mun viikkoja silleen. Tää nyt on mun työaika ja vapaa-aika käytännössä samassa, että ei silleen. En halua tietenkään valittaa. Halusin vaan vähän kertoa mikä tilanne. Ja kyllä tää Unelmasarjakin, niin mun tavoite on jossain vaiheessa saada tää niin isoksi, että voisi niinku 100% keskittyä tähän, koska fakta on, että noiden NR-juttujen ohella niin ei pysty 100% laittaa vielä tähän. Mutta joo, tästä lähtee. Ollut hauska alku ja loistavasti olette kyllä kattonut näitä. Että hyvä meininki. Come on boys. Ja tietenkin girls. Hei, jos on naisia katsomassa, niin kertokaa ihmeessä. Mä en tiedä paljon mulla on naiskatsojia. Prosentit sanoo joku 95% miehiä, mutta sehän on Monihan voi katsoa eri tileiltä, miltä oikeasti katsoo, mutta joo, kertokaa. Joo, tortilla ja banaani. Aftergame, snacki. Mammalla ja faijalla on treffi-ilta. Oi sepä. Helsingissä ollaan viettää iltaa. Hei, nopea ennen kuin mennään raflapaikkaan. Yksi fun fact meidän parisuhteesta. Meillä on ikinä oltu baarissa tai klubilla yhdessä. Ollaan baarissa oltu, mutta ei ole klubilla oltu niin. Suomessa. Jep. Eikä ulkomailla. Ei missään ollut. Siellä on erottaja. Mä yritin puhua meitä siitä tänään. Siis Oona ei oo yhtään klubi-ihminen, se ei niinku haluu mennä ulos. Mulla on niinku 10 loppuu mun hauskanpito. Niin. Menee päätyynyyn. Mä yritän jos me päästään. Katsotaan. Mä yritän yllyttää parhaani mukaan.
Mun mielestä se on ihan käsittämätöntä siis. 5 vuoden parisuhteen 0 kertaa klubilla kimpassa. Miten se voi olla Hei, mahdollista? koronalla on aika iso vaikutus, koska silloin kun meidän olisi pitänyt olla se klubeilla, niin nyt sä kuulet mun 2 sarjaa vaan. Niin sitten oli koronan takia, kaikki oli kiinni ja sitten Eerikka oli tosi kipeä, niin se ei sitten halunnut. Mutta sä oot ollut munkaan, mutta sä oot ollut mun siskonkaan. Joo, mä oon ollut ja itse asiassa meidän entisen rakkaan pääministerin jauhoillassa taannoin. Tossa, itse asiassa ollaan tuossa teatteri Vipin kohdalla justiinsa, niin Mutta et ollut ite mukana. kattelin vierestä. Seiska voi soittaa Oonalle sitten. Jos mä heitit 2 ekalla, niin ei voi sanoa mitään. Sä heitit ekon heiton ohi. No joo, mutta tää on hakemista. Toinenkin menee Mä oon ohi. heittänyt 1,5 vuotta. Joo, mennä. Teekö niin mäki? Mä oon heittänyt viimeksi silloin kun säkin. Tää on hakemista. Se on oikeesti aika hullu keila. Ainakin viime. On heittää ylös semmoista 150. Ja ohi. Se on aika hyvä. Siis mulla on nollilla vielä. Ei kaatunut kaikki, älä yritä yhtä. Todella 0 epäreilu pistettä. splitti. No heitä nyt, äläkä selittele yhtään. Mut ihan... Katsotaan nyt, meneekö lopu. Aika hyvä. Mut Oona on oikeasti paras keilaa, kenen mä ikin nähnyt. Siis ihan rehellisesti. Osuuko? Ei osu. Vielä kertaa päästä pois, kun mä näen. Oi! Tuliko splitti? 3 ränniä kaikki. Spare. Ne ei, mut vähän lämmittelyä. Sä oot ruostas. Niin on. Menikö kaikki? Meni. Jumalauta. Nyt on täys kaato. Kattokaa. Mä lupaan teille. Ei varmana ole. Ei ollut täys kaato. Sä sait kaadon. Et sä kaatanut kaikkea. Ei kaikki kaatunut. Eikä kaatunut. Miksi sä sait X? Mikä paska tää oli? Mitä helvettiä? Hei, Ehkä ne jotenkin... tää on rikkeet. Ehkä tähdet oli nyt vihdoinkin mun puolella Hei. ekaa kertaa elämässä ja ne tuulet tuuli oikein. Mitä paskaa oikeesti? Noin, kato kun siellä tulee X taas jostain 2 kaadosta. Okei, mä hävisin tän pelin Oonalle. Mulla on vielä 1 heitto. Onko parana loppuun kohti? Ei tullut 150 lähellekään. Siis tää on varmaan huonoin... Mut me ei olla heitetty moneen vuoteen. Moneen vuoteen. Mutta mä parasin koko aika. Mä haastan sut seuraavassa. Mä voitan seuraava. Sait sä heti kaadon? Jaha. Ruvetaan pelaa. Häh? No, rehellinen sydämeltä teillä. Siis yksi syy miksi mä rakastan Oonaa on se urheilullisuus. Ihan oikeesti. Urheilullisuus ja pituus. Siinä on pari juttua mistä mä niinku tykkään susta. Nyt me... Kirahvi käskee nyt pelaa. Kirahvi. Nyt on tosi lähellä. Tää on harvinaista se. Siis niinku todennäköisempää, että sä voitat. Niin, sun pitäis kaataa noin kaikki. Sitten on vähän vaikeampi. Iso heitto nyt. Kestääkö vitsi, kyllä se. Siis, no aika hyvä. Vaan toivotaan ränniä. Niin, kyllä. Kyllä se taitaa voittaa tän. Mä olin kyllä niin en muista milloin viimeksi olisi ollut näin huono keilailu. En niinku jaksais kuvata. Oona tietää, kuka suorittaa tosi paikassa. Oho, se suuttu, hemmä. Aika kiva. Mitä tää on tapahtunut yhtäkkiä? Siis kattokaa nyt tätä Oonan tulosta. X988898 kaato. Eikä vieläkään tuu robottiimuria. Ei tuu robottiimuri. Ei riitä. Ei riitä. 2 kaadolla putkeen saat robottiimuri. 2 kaatoa putkeen niin robottiimuri.
Siis on robottiimuri, vittu Saros on täällä. Jaha, Nyt on imuripano. kaadolla robottiimuri. Ei voi olla totta. Et sä oikeesti saanut. Et sä oikeesti saanut kahta kaatoa. Ei tarvinnut kuin tarpeeksi kovan panoksen. Käsittämätöntä. Ei varmaan olisi mennyt, jos ei olisi ollut sitä panosta. Ihan käsittämätöntä. Anteeksi. Oot sä heittänyt 3 kaatoa putkeen? Tulee ainakin moppaus lisää. Oot sä heittänyt 3... Siis... Hei. Kattokaa. X9898XXX. 144 pistettä kierros jäljellä. Jos jonkun muun mimmi heittää näin hyvin, niin oikeesti. Siis tää on ihan käsittämätöntä. Tuleeko 4 kaudella sormus? 8 on sun huonoin. Sormus tänään. Ai 4. Ai sit mä kosin heti, jos tulee 4. Please don't. Joo, ei oo tapahtumassa, mut katsotaan. Vittu jos tää saa 4 kauden putkeen, niin oikeesti mä lähden tekemään täältä. No ei sentä, mä mietin jo oikeesti. Liian kova panos. Ihan oikeesti. Siis aivan niinku mä jäin niinku 3 kertaa sun pisteistä. Ei mun riitä tähän. Mä en oo tyytyväinen. Mä oon niin 3 putkeen kaadoista tyytyväinen, mutta en... Ja sä et oo tyytyväinen tähän. No ja kaikki vaan pois. Siis kaikki vaan pois. Noniin, nyt on aika älytön tilanne. Mun on pakko... Nyt otetaan nyt otetaan vaan kunnon Divari kisastudio. Siis mä kerron mitä tapahtuu. Niin kuin tulostaulusta näette, Karhukisat voitti 9-7 ton toisen osaottelun. Ja kakkosdivarissa kun on 2 peliä, niin jos voitot menee tasan, niin heti tän toisen pelin jälkeen niin tulee 1 jatkoerä ja voittaja jatkoon. Eli nyt olisi paikka tehdä. Ei. Jos Salamat siis hävitä jatkoerän, niin kausi on ohi. 8 minuuttia pelattu. Tää on ihan normi 20 minuuttia erä ja peli on nyt 1-1. Mutta täytyy sanoa, että näissä Divari-peleissä niinku parhaimmillaan tulee tosi paljon maaleja. Se on vaan, näin se on. Porukka niinku aika lailla pelaa tosi hyökkäävää kiekkoa. Ja vetoja tulee ja paikkoja tulee paljon enemmän kuin ammattilaislätkässä. Niin nämä maalivairatkin on isompia. Ai. Noin. Mitä tässä oli? 4 minuuttia jäljellä. Pitäis tasoittaa. Siis tässä on joku 15 sekkaa aikaa aina. Se oli siinä. Joo, Niin, aika tyhjä fiilis. Ei pystynyt auttaa jengiä millään tavalla. Jälkikäteen olisi voinut sanoa, että tänään olisi pitänyt kans mennä luukulle. Siellä siis tuli veskavaihto Salamilla, kun Kissat johti 4-0 sitä niin kuin toista peliä. Sitten meni toinen veska sisään, se loukkaantui heti. Niin sitten sama veska pelasi loppuun. Tänään olisi saanut paikan, se olisi mennyt paikalle. Niin, mä en rehellisesti oottanut, että tulee tämmönen peli. Sitten toiseksi 2 peliä luukulla putkeen kolmosdivarissa, aika aamusta toimintaa, ja sitten meillä oli Oonenkaan toi treffi-ilta. Ja näin nyt kävi. Vähän kyllä harmittaa, että silleen niin kuin jälkiviisaana, niin tietenkin nyt olisi ollut paikalla, mutta en mä niinku oikein, siis mulla ei ollut kyllä missään ajatuksessa, että tuolla ekalla kerroksella voisi pudota, en tiedä. Nyt onkin mielenkiintoista sitten, mitä jatkossa. Tässä nyt on treenejä vielä jäljellä Salamoilla ja näin, mutta sitten on kesä edessä ja jatkanko Salamoissa, meneekö johonkin muualle, en tiedä, pitää pohtia, mutta mulla on niinku yksi tärkeä asia on se, että ensi kaudella mä haluan pelata ja mä haluan tietää, että mä tuun pelaamaan. Mä tuun tekemään paljon duunia tässä kesällä ja todennäköisesti tulee olla tossa kolmosdivarissa. Mä koen itse, että kolmosdivarissa mulla riittää tällä hetkellä aivan hyvin ykkösveskariksi. Niinku ihan any day. Kakkosdivari, niin siellä on kovempi taso. Mä koen eka, että tarvitsisi 1 kokonaisen kauden kolmosdivarissa, pääsee nyt kuntoon ja sit sen jälkeen lähtee kokeilemaan ehkä ylemmäs, mutta niinku siinä on niinku tämän hetken mietteet. Ja toi NHC-harrastesarja, niin mä luulen, että ne jää kyllä ensi kaudella sitten, että keskittyy vaan ihan täysin siihen yhteen kilpailulliseen jengiin ja senkin takia just haluaisi niitä pelejä. Ja moni on kysynyt multa niinku sitä, vaikka mun tavoite tämän sarjan suhteen, millä sarjatasolla mä haluan pelaa, niin mä en ehkä välttämättä, mä en halua mennä niinku tässä asiassa niin. Se on syy, miksi mä sanon vaikka siinä introssa, että niin hyväksi veskariksi kuin mahdollista. Et mä ottaisin vaikka jonkun kolmosdivarin aloittavan veskan paikan 100/100 ennen jotain Suomi-sarjan kakkosveskan paikkaa tai kakkosdivarin kakkosveskan paikkaa tai ymmärrätte niinku pointin. Et mulla on vaan pääpointti tässä koko sarjassa, että niinku pelaa mahdollisimman paljon ja sehän on teillekin viidet, että niinku pääsee pelaa ja ei mitään. Mennään eteenpäin. Mut nyt on haki susit kaupasta ja UMK:ta katsomaan.
Vielä videon loppuun pitäisi sanoa, että formulakausi alkamassa kanssa kohta. Mä katsotaan Drive to Survive Netflixistä viime kaudelta. Ja hei, mun on pakko näyttää oikeasti. Te ette ole nähnyt Skidia vielä tässä jaksossa. Tää oli viime kaudella ihan sama. Siis tää on tommonen niinku villi tyyppi, ei rauhoitu mihinkään. Vetää täällä kun sekopää, lätkä ei kiinnosta, ei mikään tämmönen. No siis lapsen ohjelmia se pystyy kattoo niinku, mut siis formulaan toi rauhoittuu toi tyyppi. Siis se sekoilee yleensä, mutta formulaan se rauhoittuu. Totta kai lastenohjelmissa tykkää myös katsoa. Ja tosi vähän sulle pitää antaa ruutuaika, niin ei ole hyvä liiallinen ruutuaika sun ikäisin. Niin sä et ihan liikaa niitä lastenohjelmia saa, mutta sitten kun faija katsoo formulaa, niin aina on kiinnostus. Säkin tykkäät. Siis, niin, olet isänsä poika. Jos teet kiinnostaa formulasta enemmän, niin mä tuun tekemään semmosen ihan pienen kausi ennakon tonne Eki pelaa-kanavalle, missä mä pelailen vähän formulaa ja jätetään ne tolkit täällä vähän vähemmällä, vai mitä? Sanokko, että kiitos kun katoitte? Kertokaa kommenteissa mitä mieltä olette videosta, toivottavasti tykkäsitte. Ja hei, spessu kiitos kanavan jäsenille. Kiitti ja mörö!